Moro! Mä oon Tere Sammanlahti, kokoomuksen eduskuntavaaliehdokas Uudelta Maalta. Viime vuosina jokaisen puolueen ohjelmiin on noussut esitys perhevapaiden uudistamisesta mallien vaihdellessa laidasta laitaan. Perhevapaata pidetään nykyään mun mielestä virheellisesti vanhemmille myönnettävänä etuisuutena, vaikka sen pohjimainen tarkoitus pitäisi olla lapsen edun takaaminen. Tällä hetkellä käydystä perhevapaakeskustelusta jää lähinnä sellainen kuva, ettei maailman koulutetuimpiin kuuluva ihmisryhmä, eli suomalaiset, osaakaan tehdä perhevapaiden suhteen hyviä valintoja ilman valtiovallan pakkokeinoja. Osa poliitikoista vieläpä yrittää saada lapset jo taaperoikäisenä valtion kasvatuslaitoksiin, aivan niin kuin vanhemmat olisi suurin uhka lastensa hyvinvoinnille. Olen erityisen huolissani siitä Keskushallinnon kaikkivoipaisuuteen uskovan poliittisen laidan ajatuksesta ajaa erilaisia pakkokiintiomalleja, kuten 6 plus, 6 plus 6 mallia. Niitä edistävät poliittiset ohjelmat ja poliitikot yleensä ilmoittaa motiivikseen valtiovallan pakottaman sukupuolten välisen lopputulosten tasa-arvon perhevapaiden jakautumisessa. Mä oon käynyt aikaisemmalla videolla läpi argumentteja ja tutkimuksia, joilla noita keskushallinto-utopistien malleja on edistetty, joten ei niistä sen enempää. Minustakin nykyinen systeemi on omalta osaltaan kehno ja sitä tulee tietysti uudistaa, mutta moraalisesti kestävänä motiivina pitää olla suomalaisten lisääntyvä vapaus ja lapsen etu. Suomalaisten kaipaamaa vapautta on se, että lasten vanhemmilla on mahdollisimman hyvä mahdollisuus pitää perheestään huolta parhaaksi katsomallaan tavalla. Mä en usko monenkaan suomalaisen haluavan, että valtio tunkeutuu heidän yksityiselämänsä päättämään, kenen täytyy käyttää minkäkin kokonen siivu perhevapaista. Emmehän me halua valtiota kyttää ihmisten makuuhuoneisiinkaan, niin miksi me sitten haluttaisiin valtio mikromanageroimaan perheiden sisäistä päätöksentekoa? Mun mielestä ehdottomasti paras perhevapaamalli on sellainen, että myönnetyt perhevapaat seuraa nimenomaan lasta. Tällöin lapsen vanhemmilla on tasapuoliset mahdollisuudet päättää lapsensa parhaaksi, oli vanhemmat sitten yrittäjiä, työntekijöitä tai jotain muuta. Tällöin yhteiskunnan antama tuki koskisi jokaista lasta, jonka vanhemmat sitten päättäisi vapaa-päivien jakaantumisesta keskenään. Esimerkiksi työttömillä vanhemmilla olisi tällöin mahdollisuus käyttää perhe perhevapaa kiintiöistä päiviä lastenhoitoavun hankkimiseen käydessään vaikka työnhaussa. Päihteisiin addiktoituneet vanhemmat vois antaa vapaansa esimerkiksi sukulaisilleen tai muille halukkaille ulkopuolisille, joilla on paremmat edellytykset huolehtia lapsesta. Yrittäjävanhemmat vois päästä nopeammin takaisin töihin pyytämällä uransa loppupuolella tai eläkkeellä olevia vanhempiaan lastenhoitoavuksi kohtuullista korvasta vastaan. Nämä on toki vain muutamia esimerkkejä, mutta tällainen järjestelmä antaisi perheelle sitä paljon kaivattua joustavuutta ja vapautta kangistamatta perhepolitiikkaa keskushallintofetisistien työkaluksi. Jos me yhteiskuntana päätetään tukea perheitä esimerkiksi lakisääteisillä vapaa-päivillä, niin kustannuksia ei tietenkään voida maksattaa yrityksillä, vaan ne pitäisi tulla yhteisestä pussista. Kun työnantajille kompensoidaan työntekijän vapaalle jäämisestä syntynyt haitta, niin työelämän pelikenttä tasaantuu ja esimerkiksi nuorten naisten palkkaamiseen liittyvä riski tasaantuu. Toki mä toivoisin tällaisen muutoksen myötä suomalaisen yrityskulttuurinkin muuttuvan mahdollisuuksien mukaan joustavammaksi niin perheellisille kuin kaikille muillekin. No vakio vastaus tällaisen vapauteen on tietysti se, että jos vanhempia ei pakoteta kiintiöin, ei lopputulosten tasa-arvoa perhevapaiden jakautumisessa koskaan saavuteta. Ei mun mielestä tarttekaan. Miksi pitäisi? Ei suomalaiset naiset ole mitään keskussuunnittelu tarvitsevia ääliöitä, jotka pitää pelastaa omalta tyhmyeltään, vaan suomalaiset naiset on itsenäisiä ja normaaliin perheen sisäiseen neuvotteluun kykeneviä täysvaltaisia yksilöitä. Tällaisessa vapautta ja lapsen etua korostavassa perhevapaamallissa vanhempainvapaat voidaan jakaa perheen päätöksellä myös vaikka tismalleen tasaan. Enkä mä suoraan sanottuna keksi, että miksi tällaisen hetero-oletetun, ydinperhe-oletetun, mies vaatisi mitään sen vähempää. Mutta toisaalta mä en olekaan niitä ihmisiä, jotka kuvittelee tietävänsä muiden puolesta, miten heidän pitää elämänsä järjestää ollakseen onnellisia. Älkääkä ymmärtäkö väärin mä kannustan ehdottomasti, aivan ehdottomasti, kaikkia vanhempia vaatimaan osansa perhevapaista. Perhevapaisten jakautumista tarkastelevien tilastojen valossa mä sanon erityisesti tätä kattuville miehille, että kannattaa pohtia, onko parempi investointi olla lapsen kanssa kotona vai tekemässä uraa työpaikalla. Koska sitä asiaa ei tajua ennen kuin on liian myöhästä, niin mäpä evästä hieman. Niitä vauvan tai taaperoikäisen kanssa vietettyjä ainutlaatuisia hetkiä ei saa millään rahamäärällä ostettua takaisin, kun ne kerran mennee ohi. Mä lupaan ja vannon, että yksikään vanhempi ei saatto hoidossa harmittele ollensa liian vähän töissä. Mä itse jouvuin huonoon rakoon osunen työttömyyden ja uuden työn alkamisen takia käytännössä jättää omat perhevapaat minimiin. Kaikki ei aina mene suunnitelmien mukaan, se on elämää ja sen kanssa pitää tulla toimeen. Mutta jos pakkokiintiömalli olisi ollut tuolla voimassa, niin mun työnantaja olisi heti laskenut, että mä tuun jäämään pitkälle vapaalle, oltuani vaan tovin töissä ja todennäköisesti olisi jättänyt mut palkkaamatta. Mun esittämällä perhevapaamallilla rekrytointi olisi ollut näiltä osin aivan riskitöjä, ja esimerkiksi lyhennetty työviikko tai muut erikoisjärjestelyt olisi ollut helpommin sovittavissa. Perhevapaa-uudistuksesta ei siis tule tehdä työkalua lopputulosten tasa-arvon saavuttamiseksi tai jäykkien kiintiöiden luomiseksi ja perheiden autonomian murentamiseksi. Päinvastoin, perhevapaa-järjestelmä tulee uudistaa mun esittämällä tavalla niin, että se lisää perheiden itsemääräämisoikeutta ja jousta voittaa työmarkkinoita. Se on niin lapsen, vanhempien kuin yhteiskunnankin etu. You, the people, have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure.